No niin, armoa ja rauhaa minunkin puolesta. Tervetuloa siellä myös viimeisimmät tulokkaat. Okei, eli tänään meillä nyt jatkuu sitten Efesolaiskirje ja ollaan 5. luvussa, josta mä tänään käyn nyt jälkimmäisen puoliskon jakeen, vaan jälkimmäisen puoliskon. Ja koska tänään mulla on suhteellisen paljon nyt asiaa, ja tämä sisältää niin paljon asiaa, niin nyt aikaa säästääkseni mä en lue koko lukua, vaan mä luen vaan ne jakeet, jotka mä tänään käsittelen tässä Raamattu-tunnilla. Eli toisin sanoen tänään käsitellään Efesolaiskirjeestä luku 5 ja siitä jakeet 22-33. Eli Efesolaiskirje luku 5 ja siitä jakeet 22-33, jotka puhuu nyt siis, jossa annetaan ohjeet miehille ja naisille. Me ollaan nyt semmoisen Raamatun paikan äärellä, joka on siis äärimmäisen ensinnäkin keskeinen koko Uuden testamentin ja Raamatun sanomaa, nimittäin mies ja nainen Jumalan kuvana. Ja tämä on niin oleellinen aihe, ja sen takia mä näen myös tarpeelliseksi perehtyä tähän vähän tarkemmin, koska jos me emme ymmärrä miestä ja naista Jumalan kuvana, niin me ei voida ymmärtää monia. Meiltä jää pimentoon monia asioita Uudesta testamentista ja ylipäätänsä koko Raamatusta, missä puhutaan ja annetaan ohjeita miehille ja naisille, koska niitä on kuitenkin paljon. Eli mä luen siis nämä jakeet ensin ja sen jälkeen mä menen tähän itse aiheeseen ja mä aloitan lyhyellä rukouksella. Kiitos rakas taivaan Isä siitä, että sä oot antanut meille sun sanan. Ja me saadaan tänäänkin olla sun sanan äärellä. Ja Herra, sana sanoo, kuulkaa te, jotka vapisette minun sanani edessä. Herra, mä pyydän vuodata meidän sydämiin yhä runsaampana Herran pelko, että me todella vapistaisi sun sanan edessä. Että me tultaisi tuntemaan yhä syvemmältä sun armon syvyys ja suuruus, Herra. Avaa tänään meidän sydämen silmät näkemään ja tuntemaan, Herra, yhä syvemmältä sun evankeliumin aarteet ja voima. Ja mä pyydän, Herra, mulle ja kuulijoille armoa, Herra, kuulevia korvia. Aamen. No niin, vaimot, olkaa omalle miehellenne alamaisia niin kuin Herralle. Sillä mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää, oman ruumiinsa seurakunnan vapahtaja. Niin kuin seurakunta on Kristukselle alamainen, niin olkoot vaimotkin kaikessa alamaisia. Miehet, rakastakaa vaimoanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen puolesta, että hän sen pyhittäisi puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta ja asettaisi eteensä kirkastetun seurakunnan vailla tahraa, ryppyä tai muuta sellaista, pyhän ja nuhteettoman. Samoin jokaisen miehen tulee rakastaa omaa vaimoaan niin kuin omaa ruumistaan. Joka rakastaa vaimoaan, rakastaa itseään. Eihän kukaan ole koskaan vihannut omaa lihaansa, vaan hän ravitsee ja vaalii sitä niin kuin Kristuskin seurakuntaa, sillä me olemme hänen ruumiinsa jäseniä. Sen tähden mies luopukoon isästään ja äidistään ja liittyköön vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Tämä salaisuus on suuri, minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Mutta myös jokainen teistä rakastakoon vaimoaan niin kuin itseään, ja vaimon tulee kunnioittaa miestään. Nyt mä haluan ihan ensimmäisenä johdattaa meidät Kolossalaiskirjeeseen lukuun 3. Ja sieltä jakeet 9 ja 10. Ja minkä takia? Sen tähden, koska me ollaan Jumalan sanan äärellä ja aiheen äärellä, jossa meidän yhteiskunta ja ylipäätänsä länsimainen yhteiskunta muuttuu, arvot muuttuu.
tapahtuu. Ja kaikki meidän ympärillä sotii ja sanoo aivan päin vastasta, mitä me ollaan nyt kuultu Paavalin sanovan. Ja sen tähden kolossalaiskirjeestä me saadaan yksi tärkeä työkalu koko Raamatun tutkimiseen ja koko Raamatun ymmärtämiseen, Jumalan sanan ymmärtämiseen. Täällä sanotaan näin, kolossalaiskirje luku 3, jakeet 9-10. Mä luen tuon 9 jakeen loppuosan. Olettehan riisuneet pois vanhan ihmisen tekoineen. Siis vanha ihmisemme oli se, joka haudattiin ristillä. Kasteessa meidät on haudattu Kristuksessa ja se ihminen on jäänyt nyt taakse. Ja pukeutuneet uuteen. Ja uusi ihminen on nyt se, mistä Paavalikin on puhunut aikaisemmissa luvuissa, joka on siis Kristuksessa luotu. Hengestä syntynyt. Jumalan sanasta ja hengestä. Ja tämä, huomatkaa, tämä ihminen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan. Eli nyt kun me haluamme tietoa, niin meidän täytyy etsiä sitä Jumalan kuvasta. Jos me haluamme mitään pysyvää tietoa tässä elämässä, jotain semmoista tietoa, joka siis kestää kautta vuosituhansien, joka ei muutu kulttuurien muutoksesta tai joka ei muutu hypätään me sitten täältä Egyptiin tai Egyptistä Iraniin tai Iranista Amerikkaan, niin tieto, joka pysyy samana. Ja tällaista tietoa Jumala sanoo, että me emme löydä mistään muusta kuin hänen kuvastaan. Ja kuka on hänen kuvansa? Hän toi alas maailmaan Jeesuksen näyttämään meille, minkälainen on Jumalan kuva, minkälainen on Jumala. No niin, eli mä haluan tässä luoda perustuksen sille, miten minä tutkin ja tulkitsen Raamattua ja miten uskon, että, enkä se ole vaan mun uskostakin, vaan täällä se sanotaan, että jokaisen meidän, jotka olemme hylänneet vanhan ihmisen, tulisi alkaa etsiä tietoa Jumalasta. No niin, 4 tärkeää olemusta, jotka me löydetään Jumalan kuvasta. Haluan seuraavaksi esitellä ne Johanneksen evankeliumista. Ensin Johanneksen evankeliumi luku 14. Ja nämä kaikki olemukset on hyvin tärkeitä nyt nimenomaan tämän päivän aiheen kannalta. Eli Johannes 14 ja jae 11. Jeesus sanoo, uskokaa minua, että minä olen isässä. Ja isä on minussa. Eli ensimmäinen asia, jonka mä haluan nostaa meille Jumalan kuvasta, jonka Jumala itse meille sanassaan ilmoittaa, on, että Jumalassa on sekä isä että poika. Meillä on isä ja poika, jotka kummatkin ovat Jumalassa, ovat Jumala. Seuraava Jumalan olemus löytyy samasta luvusta. Mennään vähän eteenpäin ja se on sieltä jakeesta 28. Ja siellä sanotaan näin. Jos te rakastaisitte minua, te iloitsisitte siitä, että minä menen isän luo, sillä isä on minua suurempi. Me huomataan nyt myös, että Jumalassa vallitsee hierarkia isän ja pojan välillä. Siis isä on suurempi kuin poika. Ja jos itse sanoo tämän. Toinen asia Jumalan olemuksesta. Ja nyt mennään kolmanteen taaksepäin Johanneksen evankeliumissa. Luku 8 ja 42. Jeesus sanoi heille, jos Jumala olisi teidän isänne, te rakastaisitte minua, sillä Jumalasta minä olen lähtenyt ja tänne tullut. Eli kolmas asia, mikä me nähdään, on, että poika on saanut alkunsa ja lähtöisin isästä. Tämä on myös vähän kertausta meidän Raamattukoulun ensimmäiselle tunnille, jossa mä kävin läpi Jumalan kuvaa ja kävin läpi näitä samoja asioita. Nyt mä haluan käydä näitä uudestaan läpi, koska nyt me ollaan myös aiheen äärellä,
jossa nämä on äärimmäisen tärkeitä muistaa ja ymmärtää. Muistetaan sieltä, että, tai en tiedä muistatteko, minä muistan, mutta sananlaskujen kirjassa luvussa 8 meille kerrotaan siellä, että ennen kuin vuoria syntyi, ennen kuin kukkuloita oli, synnyin minä. Viisaus siis puhuu, ja kuka tämä viisaus on? Se on Herra Jeesus. Ja me näemme nyt, Jeesus vahvistaa tässä meille, että hän on lähtöisin isästä. No niin, se oli kolmas asia, joka on yksi Jumalan olemuksesta. Sitten luku 10 ja 30 meille sanotaan lyhyet ja yksinkertaiset sanat Jeesuksen suusta. Minä ja isä olemme yhtä. Me näemme, että kaikessa tässä, jos nyt voi sanoa dynaamisuudessa, suuruudessa, ihmeellisyydessä, on vain yksi Jumala. Me palvomme vain yhtä Jumalaa, emme monia. Me emme palvo kolmea Jumalaa, vaan ainoastaan yhtä Jumalaa. Ja tämä on tärkeä meidän ymmärtää. Samaan aikaan myös tietenkin se, että meillä on kolme persoonaa. Niin kuin varmasti hyvin tiedätte. No niin, eli nämä neljä Jumalan olemusta, jotka haluan siis kerrata vielä. Jumalassa on isä ja poika. Isä on suurempi kuin poika. Poika on lähtöisin Jumalasta, isästä. Ja isä ja poika ovat yksi. Ja nyt haluan mennä takaisin luomiseen, luomiskertomukseen, jossa meille kerrotaan, miten ihminen luotiin ja kuinka ihminen luotiin tarkalleen Jumalan kuvan mukaan. Meillä on siis kaksi luomiskertomusta ensimmäisessä Mooseksen kirjassa. Meillä löytyy luvusta 1, löytyy ensimmäinen luomiskertomus. Ja sen jälkeen luvussa 2 perään meillä löytyy toinen luomiskertomus. Ensimmäisessä luomiskertomuksessa kerrotaan, kun Jumala luo 6 päivässä kaikki, mitä täällä maapallolla on. Ja sitten viimeisenä 6. päivänä hän luo koko luomakunnansa kruunun ja sinetin, eli ihmisen. Ja meille kerrotaan täällä ensimmäisessä luomiskertomuksessa, jakeessa 27, luussa 1, jakeessa 27, niin Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Jumalan kuvaksi hän loi hänet, mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Nyt meille annetaan siis ensimmäinen ominaisuus ihmisestä. Ja meille sanotaan, että ihmisessä on mies ja nainen. Eikö niin? Hän loi ihmisen ja hän loi hänet ihmisen omaksi kuvakseen. Ja tämä ihminen sisältää miehen ja naisen. Aivan niin kuin Jumalassa on isä ja poika. Sitten mennään lukuun 2, jossa nyt ruvetaan käymään sitten luomiskertomusta vähän toisesta näkökulmasta. Eli meillä keskitytään nyt siihen 6. päivään. Eli meillä keskitytään siihen, että missä järjestyksessä ja miten Jumala loi ihmisen. Ja tämä on tärkeää tietää. Mä en usko, että Jumala sattumalta haluaa meille kertoa ensimmäisessä luvussa vaan ikään kuin pääpiirteittäin, että Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Sitten mennään lukuun 2, jossa meille kerrotaan, missä järjestyksessä ja miten ihminen luotiin. No niin, sitten mä täältä luvusta 2 jakeesta 5 eteenpäin menen ja mä hypin vähän tuommoisia jakeita, missä kerrotaan edellistä lähtevistä virroista ja muista. Ja mä pysyn niissä jakeissa, jotka nyt on olennaisia miehen ja naisen ja ihmisen luomisen kannalta. No niin, eli jakeesta 5. Maan päällä ei ollut vielä yhtään pensasta, eikä kedolla kasvanut mitään kasveja, koska Herra Jumala ei ollut vielä antanut sataa maan päälle, eikä ihmistä ollut vielä sitä viljelemässä. Mutta maasta nousi sumua, joka kasteli koko maan pinnan. Sitten Herra Jumala muovasi ihmisen maan tomusta ja puhalsi hänen sieraimiinsa elämän hengen. Näin ihmisestä tuli elävä sielu. Ja tässä kohtaa mä haluan pysähtyä ja huomioida sen, että Jumala luo nyt siis ihmisen. Me nähdään kohta sen, että tässä luodaan nyt ensin Aadam, eli mies. Koska myöhemmin meille käy ilmi, että sitten Eeva
Ja siis nainen Eeva luodaan myöhemmin ja otetaan Aadamin kylkiluusta. Eli nyt tässä vaiheessa Jumala muovaa maan tomusta, siis mullasta ja savesta, hän luo miehen. Huomatkaa, siis Jumala on henki, ihminen on savea ja tomua. No niin, sitten mennään eteenpäin. Ja Herra Jumala istutti puutarhan itään Edenin ja asetti sinne ihmisen, jonka hän oli tehnyt. Muista, että tässä on nyt kyseessä mies, Aadam. Sitten hyppää vähän jakeita eteenpäin, jakeeseen 15. Herra Jumala otti ihmisen, siis Aadamin, miehen, ja asetti hänet Edenin puutarhaan viljelemään sitä ja pitämään siitä huolta. Nyt tässä sanotaan, että pitämään siitä huolta. Siinä käytetään semmoista hebrean kielen verbiä, jolla siis jatkuvasti vanhassa testamentissa viitataan Jumalan käskyjen vartioimiseen ja varjelemiseen ja pitämiseen. Eli se on siis verbi, joka siis tarkoittaa vartioimista, huolehtimista, pitämistä ja varjelemista. Eli Jumala siis otti ensin maantomusta miehen ja hän asetti sen Edenin puutarhan viljelemään ja vartioimaan sitä. Siis Aadamin tehtävä oli pitää huoli siitä, että mikään paha eikä vääryys pääse rehottamaan Edenin puutarhassa. Hänet asetettiin vartioimaan ja viljelemään puutarhaa. Sitten eteenpäin. Ja Herra Jumala antoi ihmiselle tämän käskyn. Syö vapaasti kaikista muista puutarhan puista. Mutta hyvän ja pahan tiedon puusta älä syö, sillä sinä päivänä, jona siitä syöt, sinä totisesti kuolet. Herra Jumala sanoi, ihmisen ei ole hyvä olla yksinään. Nyt me huomataan, että tähän saakka meillä on ollut ainoastaan mies. Minä teen hänelle avun, joka on hänelle sopiva. Pysähdyn taas nyt ja nostan sen huomion eteen, että niin kuin isä on poikaa suurempi. Samalla lailla nainen luotiin miehelle avuksi, eikä toisinpäin. Kun Herra Jumala oli muovannut maasta kaikki villieläimet ja kaikki taivaan linnut, hän oli tuonut ne ihmisen luo nähdäkseen, minkä nimen tämä antaisi kullekin niistä. Jokainen elävä olento sai juuri sen nimen, jonka ihminen sille antoi. No niin, hyppään taas paria, että eteenpäin. Silloin Jumala, Herra Jumala, jakeesta 21, vaivutti ihmisen syvään uneen, otti hänen nukkuessaan yhden hänen kylkiluustaan ja täytti sen kohdan lihalla. Ja Herra Jumala rakensi naisen siitä kylkiluusta, jonka oli ottanut miehestä, ja toi hänet miehen luo. Mies sanoi, tämä on nyt luu minun luustani ja liha minun lihastani. Tätä on kutsuttava naiseksi, sillä miehestä hänet on otettu. Huomaatteko, niin kuin poika on lähtenyt isästä, niin on nainen otettu miehestä. Tarkalleen Jumalan kuvan mukaan meidät on luotu. Ja sitten, siksi mies jättäköön isänsä ja äitinsä ja yhtyköön vaimoonsa, ja heistä tulee yksi liha. Ja he molemmat olivat alasti, mies ja hänen vaimonsa, eivätkä he tunteneet häpeää. Siis heistä tuli yksi liha. Niin kuin isä ja poika ovat yksi, niin mies ja nainen luotiin yhdeksi ihmiseksi. Ja näin me nähdään siis valtavan ihmeellisesti, miten Jumala todella, siis kirjaimellisesti, on luonut ihmisen omaksi kuvakseen. Ja näin me siis nähdään, että meidän on tärkeää lukea ja ymmärtää Jumalan luomisjärjestys suhteessa ihmiseen. Ja näin meillä siis, teinkin tänne tämmöiset hienot Wordille, tämmöiset hienot pallukat ja kuviot, jopa ylitin itteni, että mä sain tehtyä tämmöistä, kun mä en ole mikään virtuosi noiden tietokoneiden kanssa. Mutta näin meillä siis muodostuu auktoriteettiketju, jonka suurin ja pää on Isä Jumala. Sen jälkeen tulee poika. Sitten tulee mies ja sitten tulee nainen. Ja tämä auktoriteettiketju menee ylhäältä alaspäin. Ja nyt mä jätin tuohon väliin
isän ja pojan ja miehen ja naisen väliin havainnollistaakseni sitä, mitä tapahtui syntiin lankeemuksessa. Kun syntiin lankeemus tuli, niin mies ja nainen, eli ihminen, joka eli siellä Herran läsnäolossa, Herran yhteydessä, karkotettiin pois Edenistä ja yhteys Jumalaan katkesi ja se rikkoontui. Mutta Jeesus ristillä palautti nyt ihmisen takaisin Jumalan yhteyteen ja niin me taas olemme yksi. Me voimme elää Jumalan läsnäolossa ja näin käy toteen Jeesuksen sana, jotta he olisivat yhtä minussa niin kuin minä olen isässä. Siis meidän on tärkeää ymmärtää, että se uusi ihminen, jonka nyt uudistuu tietoon Jumalan kuvan mukaan, niin me olemme, meidät on Kristuksen veressä ja hengessä tuotu takaisin Jumalan yhteyteen. Sitten takaisin Efesolaiskirjeeseen. Ajatelkaa myös sitä, että Jumala siis, kun hän yhdisti Kristuksessa ihmisen takaisin itseensä, hän otti, siis yhdisti itseensä sen, mikä on multaa ja savea. Ja hän teki sen henkensä kautta. Jumala on henki, sanoi Jeesus. Ja henkensä kautta hän yhdisti meidät itseensä. Ja nyt sen tähden meidän ei enää tule vaeltaa mullan ja saven mukaan, vaan hengen mukaan. Ja hengen mukaan me saamme myös uudistua tietoon, joka kestää Jumalan kuvan mukaan. No niin, jae 32. Täällä sanotaan näin, Efesolaiskirje 5 ja 32. Tämä salaisuus on suuri. Minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Eli nyt kun Paavali opettaa efesolaisille, miten vaimojen ja miten miesten tulee olla ja toimia suhteessa toisiinsa, niin hänellä on mielessään Kristus ja seurakunta. Hänen opetuksensa taustalla on Kristus ja hänen seurakuntansa. Ja se salaisuus on suuri ja ilman tätä ymmärrystä ja salaisuutta me ei myöskään voida ymmärtää miehen ja naisen suhdetta toisiinsa. Ja mä haluan mennä Sakarian kirjaan lukuun 6. Kyllä, oikein muistin. Luku 6. Vielä kun se Sakarian täältä löytäisi, niin tuolta se löytyy. On niin monia kirjoja täällä Raamatussa, että ei meinaa aina oikeaa löytää. No niin, Sakarian kirjassa luvussa 6 meillä on Messias-ennustus, ennustus Kristuksesta, joka on tuleva. Ja siellä jakeesta 12 meille sanotaan näin. Näin sanoo Herra Sebaot, katso mies nimeltä Vesa. Ja Vesa on siis Herra Jeesus, Kristus, joka on tuleva. Hän versoo omalta pohjaltaan ja hän on rakentava Herran temppeli. Ja kuka on Herran temppeli? Ketkä on Herran temppeli? Me Kristuksessa olemme Herran temppeli, jonka hän on rakentava. Hän rakentaa Herran temppelin. Hän kantaa valtasuuruutta. Hän istuu ja hallitsee valtaistuimellaan. Hän istuu myös pappina valtaistuimellaan. Ja nyt huomaa, ja rauhaisa yhteisymmärrys vallitsee molempien tehtävien välillä. Mitkä oli siis kaksi Jeesuksen päätehtävää suhteessa seurakuntaan? Hallita kuninkaana ja toimia pappina. Olla siis kuningas ja pappi. Ja jos me katsomme koko ihmiskunnan historiaa, yksikään ihminen ei ole tähän kyennyt. Siis yksikään ihminen ei ole kyennyt samaa aikaa hallitsemaan oikein vanhurskaasti, toteuttamaan kaikessa oikeutta hallitsijana johtajana ja samaa aikaa toimia pappina, eli uhrata Jumalalle mieluisia uhreja. Siis jommassa kummassa on aina menty pieleen.
Ja kun syntinen ihminen yrittää tehdä tätä erotettuna Jumalasta, niin se joko hallitsee väellä ja voimalla, tai sitten se toimii pappina antaen tehdä itsestään kynnysmaton. Mutta se, että nämä kaksi saadaan yhdistettyä, niin siihen tarvitaan Jeesus. Ja Jeesus teki sen. Hän tuli tänne. Hän näytti hänen hallintansa ja kuninkuutensa. Ja samaan aikaan hän uhrasi Jumalalle mieluisan uhrin, hänen oman elämänsä, hänen morsiammensa seurakunnan puolesta. Hän täytti nämä kaksi ja tänä päivänä hän istuu kuninkaan valtaistuimella. Ja nyt tämän esikuvan mukaan Jumala Paavalin kautta antaa ohjeet miehille ja naisille. Ja nyt Paavali aloittaa naisista. Ja niinpä minäkin aloitan nyt teistä sisaret. Vaimot, olkaa omalle miehellenne alamaisia niin kuin Herralle. Sillä mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää, oman ruumiinsa seurakunnan vapahtaja. Niin kuin seurakunta on Kristukselle alamainen, niin olkoot vaimotkin miehilleen kaikessa alamaisia. Nyt me nähdään siis, että meidän tulee pitää mielessä Kristus ja hänen seurakuntansa. Ja nyt naisille erityisesti, teille varsinkin, joilla on mies, niin muistakaa Paavalin ohjeet. Muistakaa, että tämä on Herran Jeesuksen sana teille. Älkää tavoitelko johtajan paikkaa. Älkää tavoitelko perheen pään paikkaa, vaan alistukaa miehienne tahtoon. Ja mä en itse usko, että Paavali tarkoittaa tällä sitä, että antakaa kohdella itsenne millä tavalla tahansa tai tulkaa kynnysmatoksi teidän miehellenne. Vaan yksinkertaisuudessa mä uskon, että se mitä Herra haluaa ja odottaa teiltä sisaret on se, että kaikessa mikä ei sodi Jumalan tahtoa vastaan, alistukaa miehenne tahtoon. Muistakaa Jeesuksen kärsimyksiä. Hän alistui isän tahtoon. Hän joutui kärsimyksen kautta oppimaan, mikä on kuuliaisuus. Jos te ajattelette, että no, ei, mulla on toi yksinkertaisesti, toi mun mies, hänen tahtoon ei yksinkertaisesti voi alistua. Minä en voi nöyrtyä hänen alamaisuuteen. Se on sellainen junkkari, että oksat pois. Muista Jeesusta, muista hänen kärsimyksiä. Ja nyt hän sanoo teille naiset, seuratkaa minua. Odottakaa sitä voiton seppeleen päivää, sitä palkinnon maksun päivää, joka meille kerran annetaan, kun Herra Jeesus tulee takaisin. Katsokaa, kun siinä palkan maksun päivä, se sinä päivänä, meille ei makseta palkkaa sen mukaan, minkä palvelutehtävän tai minkä osan me olemme tässä ajassa saaneet, vaan sen mukaan, miten me olemme olleet uskollisia siinä osassa ja palvelutehtävässä, jonka Jumala on meille antanut. Ja tämän takia, tiedättekö, sisaret, minä uskon, että kerran kun me menemme sisälle Jumalan valtakuntaan, kun me siellä me olemme, mutta kerran kun Jumalan valtakunta ilmestyy ja me näemme Herran Jeesuksen kasvoista kasvoin, minä uskon, että me näemme paljon yllätyksiä. Mä uskon, että me tulemme näkemään paljon yllätyksiä ja kirkkaita kruunuja, jotka ei välttämättä ole ollenkaan niiden päässä, joiden päässä me ajatellaan niiden olevan. Sillä se on varmaa, että kirkkaimmat kruunut saavat ne, jotka ovat siinä tehtävässä ja asemassa, joka meille on annettu, vähässä uskollisia, jotka alistuvat Herran Jeesuksen hallintavallan ja kuninkuuden alle. Ja mä haluan todella naiset painottaa sitä teille, rakkaat sisaret, että ellette te taivu tässä Herran tahtoon, ja varmasti täällä moni onkin taipunut, niin teillä ei voi olla Jumalan siunausta, koska te kapinoitte Jumalan luomisjärjestystä ja Jeesuksen käskyjä vastaan.
Tämä on tärkeää ymmärtää kaikille vaimoille, koska jokainen me syntin langenessa tilassa, me kaikki vastustamme sitä, mitä Jumala haluaa. Mutta nyt uusi luomus meissä, Kristus, hän haluaa kaikessa sitä, mitä Jumala haluaa. No niin, te miehet ette pääse kyllä vähemmällä yhtään. Nyt mennään sitten miehiin. Miehet, rakastakaa vaimoanne, niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen puolesta, että hän sen pyhittäisi puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta ja asettaisi eteensä kirkastetun seurakunnan vailla tahraa, ryppyä tai muuta sellaista, pyhän ja nuhteettoman. Samoin jokaisen miehen tulee rakastaa omaa vaimoaan niin kuin omaa ruumistaan. Joka rakastaa vaimoaan, rakastaa itseään. Eihän kukaan ole koskaan vihannut omaa lihaansa, vaan hän ravitsee ja vaalii sitä niin kuin Kristuskin seurakuntaa. Sillä me olemme hänen ruumiinsa jäseniä. Ja nyt tulee tärkeä jae. Sen tähden mies luopukoon isästään ja äidistään ja liittyköön vaimoonsa. Ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Ja tämän jälkeen Paavali sanoo, että tämä salaisuus on suuri, minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Eli nyt mikä on siis ensimmäinen velvoite meille miehille, jotta meille on mahdollista rakastaa meidän vaimojamme niin kuin Kristus rakasti seurakuntaa. Siis toimia sekä kuninkaina että pappeina Kristuksessa. Mikä on ensimmäinen edellytys? Mies luopukoon isästään ja äidistään ja liittyköön vaimoonsa. Ne tulevat yhdeksi lihaksi. Yksinkertaisuudessaan mä uskon, että tällä tarkoitetaan sitä, että miehen tulee siirtyä isien ja äitien uskosta Jumalan pojan uskoon. Tiedättekö, me ajatellaan, että tämä koskee vain teini-ikäisiä poikia, mutta mä itse olen nähnyt ja uskon, että on paljon miehiä myös seurakunnassa, jotka eivät koskaan ole tulleet isien uskosta Jumalan pojan uskoon. Siis ymmärrättekö, meidän tulee miesten siirtyä meidän vanhempien auktoriteettien alta Kristuksen Jeesuksen auktoriteetin alle. Tarkoittaa sitä, että meidän päämme on yksin Jeesus. Katsos, kun me emme voi rakastaa meidän vaimojaamme Jeesuksen rakkaudella, jos meillä ei ole päänä Jeesusta. Jos meillä on kuka tai mikä tahansa muu meidän päänämme kuin Herra Jeesus ja hänen kuninkuutensa, me emme voi koskaan rakastaa meidän vaimojamme hänen rakkaudellaan, jossa hän toimi täydellisesti johtajana, kuninkaana ja pappina. Sen takia, miehet, jos huomaatte vielä, että ette ole siirtynyt isien tai äitien uskosta, niin tänään on siihen mahdollisuus ja aika. No miten sitten me miehet voidaan toimia kuninkaana ja pappina ilman, että me hallitaan väkivallalla, ilman, että me johdetaan pakottamalla. Samalla lailla kuin naiset voivat alistua katsomalla Kristukseen, ottamalla päällemme kärsimyksen viitan ja luopumalla omasta elämästä, kuolemalla itsellemme, me voimme elää Kristukselle ja näin me voimme myös rakastaa meidän vaimoamme Jumalan rakkaudella. Siis ilman kuolemaa, miehet, me emme voi elää uutta elämää. Jos se ei ole totta meidän elämässä, mitä kasteessa, jokainen teistä, joka on ottanut kasteen Kristuksen Jeesuksen, me on haudannut vanhan elämän ja ihmisen. Jos se ei ole totta meidän elämässä, niin me emme voi elää Kristukselle. Ja jos me emme elä Kristukselle, me emme voi toimia perheen päänä. Tiedättekö, ihminen lihassa toimii aina joko kahdella tavalla. Me miehet, siis
ilman Jeesusta me aina lankeamme jommalle kummalle puolelle. Me joko olemme niitä miehiä, jotka sanoo, että tässä on vaimo sinun paikka. Se ei välttämättä ole noinkaan, jos voi sanoa kovasanaisesta tai kovakourasta, mutta me otamme joko väkisin ja pakottamalla sen meidän osamme, tai sitten meistä tulee passiivisia miehiä. Ja jos me olemme passiivisia, niin yleensä sen paikan ottaa vaimo. Ja tämä ei ole Jumalan tahto. Ja mä uskon, että omana aikana meidänkin maassa yksi suurimmista, ellei suurin ongelma ja este herätykselle on passiiviset miehet. Miehet, jotka eivät elä Jumalan pojan uskossa. He eivät täytä sitä tehtävää, joka meille miehille on annettu. He eivät johda perheitään. He eivät johda seurakuntaa. Ja sen takia meidän tila on monissa paikoissa sitä, mitä se on. Ja silloin, kun me miehet eivät toimita siis sillä vartiopaikalle, mille Aadam asetettiin. Hänet asetettiin vartioimaan ja viljelemään Edenin puutarhaa. Tälle samalle paikalle Jumala on jokaisen teistä miehistä asettanut. Ja se ei tarkoita vain teitä, joilla on vaimo, vaan jokainen mies, oli vaimoa tai ei, meitä on kutsuttu Jumalassa Kristuksessa siihen luomisjärjestykseen, jossa Jumala on meidät luotu. Haluan ottaa Pietarin kirjeestä vielä muistutuksen sekä miehille että naisille. Sieltä luvusta 3. Täällä Pietari sanoo näin. Luku 3, jakeet, pitää ihan luntata, jakeet 1-6. Samoin te vaimot, olkaa alamaisia omalle miehellenne, niin että nekin miehet, jotka eivät tottele sanaa, ilman sanojakin voitettaisiin vaimojen vaelluksen kautta. Ja nyt mä tiedän, että kaikilla vaimoilla ei välttämättä ole Jumalaa pelkäävää miestä. Toivon mukaan on, tai sitten ehkä onkin teillä kaikilla. Mutta vaikka ei olisikaan, niin muistakaa, että evankeliumi menee teidän kohdalla kaikkein voimallisemmin sen kautta, miten te alistutte Jeesuksen käskyvallan alle. Millä tavalla teidän miehenne näkee teissä uuden ihmisen? Kun he näkevät teidän puhtaan vaelluksenne Jumalan pelossa, älköön teidän kaunistuksenne olko ulkonaista, tukkalaitteilla tai kultakoruilla koristautumista tai hienoihin vaatteisiin pukeutumista, vaan olkoon se katoamaton, salassa oleva sydämen ihminen. Hengeltään lempeä ja hiljainen. Tämä on Jumalan silmissä kallis arvoista. Näin myös muinoin pyhät vaimot, jotka panivat toivonsa Jumalaan, kaunistivat itsensä ja olivat alamaisia omalle miehelleen, niin kuin Saarakin oli kuulijainen Abrahamille ja kutsui häntä herraksi. Teistä on tullut hänen lapsiaan, kun teette hyvää, ettekä anna minkään pelottaa itseänne. Samoin te miehet. Eläkää ymmärtäväisesti vaimonne kanssa, niin kuin heikomman astian kanssa. Osoittakaa hänelle kunnioitusta, koska olette yhdessä elämän armon perillisiä. Ja nyt huomatkaa miehet, etteivät rukouksenne estyisi. Tiedättekö, että jos me emme rakasta meidän vaimojamme, vaan me kohtelemme kaltoin. Ja se ei tarkoita ollenkaan sitä, että me välttämättä lyömme nyrkillä naamaan. Me voimme monin tavoin siis kohdella meidän vaimoa ikään kuin hän ei olisi heikompi astia. Ja jos me näin kohtelemme vaimoamme, niin Jumala ei enää kuule meidän rukouksia. Hän ei suostu kuuntelemaan. Ja sen tähden on äärimmäisen tärkeää, että me muistetaan kohdella ja rakastaa meidän vaimojamme Jeesuksen rakkaudella. No niin, mä olen tässä päättelemään tämän illan raamattutunnin, joka on ollut, miten mä nyt sanoisin aiheesta, ainakin se on varmasti erilaista sanaa, mitä nyt tämä maailma meille täällä tarjoaa meidän ympärille, mutta se onkin Jumalan sanaa.